Tää on tämmöstä rockistaraa elämää, kun siitä vaan ikkuna auki, se naiset kiljuu. Tässä on meidän talo, missä me täällä Amerikassa asustellaan. Täällä meillä on takapihalla golfväylä. Tervetuloa uuteen vlogiin ja tervetuloa tänne Arizonaan. Meillä on täällä nyt 4 viikon harjoitusleiri tässä alkutekijöissään. Oltiin siis tosiaan tammikuussa siellä Etelä-Afrikassa ja tuossa välissä tuli hallikausi. Ja nyt sitten tultiin tänne Flagstaffien noin 2100 metrin korkeuteen merenpinnasta. Eli ollaan pikkusen korkeammalla kuin siellä Etelä-Afrikassa, jos siellä oltiin suurin piirtein 200 tonnissa. Ja tässä nyt ollaan ensimmäiset päivät treenautu aika kevyesti, just silleen, että pystyy taas sopeutumaan tähän korkeeseen ja sitten myös tähän aikaeroon, mikä on. Mut kohtaessa pääsee aloittamaan sitten kunnolla ton kovan treenijakson ja tänään mulla on nopeuspäivä. Tulin tänne yliopiston kentälle vetämään 60-metrisiä ja jenkkikentissä on vähän se, että monesti ei ole merkitty muuta kuin toi 100-sen viivat ja sitten ehkä, no täällä on 300-sen viivat, löytyy kanssa 200-set, mutta niinku 60 metrin viivoja ei löydy, mikä sitten suomalaisesta kentistä monesti kyllä löytyy, niin meillä on sitten onneksi toi mittapyörä mukana, niin saadaan sille sitten mitattua se 60 metriä tähän tarkasti. Oli kyllä sääkän tuntuisia 60-metrisiä ja kellokin ihan tykkäs, niin olin tossa niinku pientä myöntötuulta takana, että se varmasti osaltaan auttoi. Ja sitten tässä on myös se, että nyt kun ollaan täällä korkealla ja kaikki muu niinku tämmönen vähänkään pidempi juoksu, niin tuntuu semmoiselta raskaammalta, kun täällä on vähemmän happea. Mutta sitten toisaalta tommonen nopeustreeni pitäisi periaatteessa olla vähän helpompaa, koska täällä sitten on myös toi ilman vastus on vähän pienempi, niin sekin saattoi osaltaan olla siinä sitten vähän auttamassa siinä, että tuli ihan hyvää vauhtia noin 60-metriset. Ja oli tosiaan vielä tuttu kellottajakin tässä treenissä, koska mun valmentaja eli äiti lähti tänne leirin 82 viikossa mukaan tänne Flagstaffiin. Mikä eteläleiri tänne, kun tulee Flagstaffiin, että täällä tää keli saattaa välillä olla sen verran kylmää, että täällä tosiaan luntakin tulee välillä, varsinkin tälleen aika alku keväästä sitten, että silleen kyllä hyvä tuuri kävi, että eilen oli silleen ihan hyvä keli tehdä niitä 60-metrisiä kuitenkin, että tänään jos olisi ollut ne 60-metriset, niin olisi varmaan jäänyt tekemättä, että ihan kunnon VK-päivä, että aamupäivään tulee VK ja sitten iltapäivänkin VK. Tultiin tähän meidän vakiopaikalle. Puhutaan, että tullaan ankkalammelle. Ja tuossa on noin tämmöset lammet vieressä.
alkuverkassa oli vähän sykkeet koholla ja silleen herkässä, mutta se on jännä, miten se ei sitten tuossa VK-juoksussa sitten, se on niinku samassa suhteessa sitten, jos siinä niinku sykkeet koholla, että vaikka alkuverkassa tuntui, että syke on koholla, niin se ei kuitenkaan siinä VK:ssa ollut koholla, että se oli oikeastaan siinä ihan normaali sykkeet. Se olisi tähän väliin sitten house story, eli tässä on meidän talo, missä me täällä Amerikassa asustellaan. 2019 oltiin täällä viimeksi leirillä, niin tää on sama talo, missä oltiin silloinkin. Tämä on tämmönen Airbnb, mikä meillä on hommannut meidän virolainen kaveri Kaur Kivistik, joka on täällä nytkin, itsekin täällä nyt leirillä sitten treenaamassa. Mutta mennään tästä sisälle. Tullaan tähän eteiseen ja siitä näkeekin vähän tonne jo olkkariin, mutta tästä heti kun mennään vasemmalle ovelta, niin tullaan mun ja Tupin tänne makuuhuoneeseen. Nukutaan samassa sängyssä ja samalla peitolla romanttisesti. Ja kyllä tässä meillä on tilaa. Vaikka on sama peitto, niin sitten molemmilla on kuitenkin omat kylppärit. Eli tästä molemmilla on ihan samanlaiset kylppärit. En ole itse ennen tämmöistä ratkaisua kovemmassa talossa oikein nähnyt, että samaan huoneeseen on kaksi eri kylppäriä. Eli tässä on vessa ja suihku ja sitten myös vaatehuone sitten. Lähdetään eteenpäin. Siitä löytyy golfbagiäkin, mutta palataan siihen tuossa sitten vähän myöhemmin. Ja tästä kun tullaan sitten tänne olohuoneeseen, omasta mielestä oikein kiva semmonen avara tää olkkari. Mukavan pehvet sohvat ja kiva kokoinen telkkarikin. Ja sitten mä oon ite varannut tän toimistoksi vähän tän paikan tästä, eli tässä mä teen itse sitten noita videohommia sen verran, mitä täällä tulee tehtyä sitten. Tästä päästään tänne terassille. Tämmönen terassi, niin kuin näkyy, niin siinä meillä on myös poreamme sitten. Tästä kun mennään eteenpäin, niin tässä seuraava huone on sitten, tää on mun äitin eli valmentajan. Tänne on tuotu myös toi hierontapöytä, eli aina kun on hierontaa, niin tullaan sitten tänne huoneeseen hierontaa varten. Tässä on sitten vielä yksi kylppäri tähän alakertaan. Siitä löytyy kylpyammettakin sitten. Tässä on sitten keittiö ja ruokapöytää. Tuossa on aina porukalla syödään tuon pöydän ääressä ja tässä on sitten keittiö. Ihan tälleen kivan kokoinen keittiö, ainakin kun vertaa siihen Etelä-Afrikan keittiöön, niin tää on ihan kiva ja pesukonetta löytyy sitten ja tästä jos menee, niin pääsee sitten autotalliin. Ja tää on tosiaan, meillä on tämmönen turvallisuusjärjestelmä täällä, joka niinku aina ilmoittaa silleen, että mikä ovi aukeaa. Että ihan sama mikä näistä ovista, joka vie tänne pihalle, niin aina kun aukaisee. Nytkin tää sanoo, että garage door open, heti kun mä avaan tänne. Garage door open. Sittenpä tästä kun mennään yläkertaan, niin täältä löytyy vielä parit makuuhuoneet täällä yläkerrasta sitten. Tästä löytyy kylppäri. Sitten mennään tähän. Tässä on sitten Kauri ja Emily huone. Hyvää päivää. Hyvää päivää. Ja tosiaan tässä meillä on Kauri on nyt tosiaan se, joka meille tekee kaikki ruuat. Meillä on tämmönen aika optimaalinen järjestely, että me maksetaan Kaurille vähän ekstraa ja Kauri tekee meille sitten ruuat. Niin täällä ollaan niin kuin hotellissa olisi täyshoidolla. Eli. Joo. Sitten tästä vielä sitten löytyy Penan huone ja sitten Rami nukkuu täällä sitten kanssa. Ja sitten tässä on vielä sitten lisänä. Oltais mä haen noi kengät tosta. Niin tässä meillä on golfpalloja ja golfmailoja sitten valmiudessa heti, että kun tästä mennään pihalle, niin me tullaan tänne ulos ja täällä meillä on takapihalla sitten tämmönen golfväylä. Ja tähän voi heittää semmoisen nippelitiedon tosiaan, että
että kun näette esimerkiksi Topin pelaamassa golfia tuolla somessa, niin se on täältä lähtenyt se Topin golfura, että se oli silloin 2019, kun täällä majoituttiin, niin silloin täällä kun pelailtiin, niin sieltä se golfaaminen sitten alkoi. No, oma golfkokemus on jäänyt sitten pelkästään tälle väylälle, mutta minkä takia tää tosiaan on tässä tää väylä, niin tää nyt ei siis ole meidän mikään yksityisväylä sitten kuitenkaan, vaan täällä asutuksen väleissä menee tämmönen golfrata, ja yksi väylistä sitten sattuu vaan tulemaan just tähän niin kuin meidän takapihalle. Semmonen on meidän leirikämppä tällä kertaa. Tämä Flagstaff, missä nyt ollaan, niin aika semmoinen maalaiskaupunki, että jos mä kuukausin oikein, niin se oli noin 70 000 asukasta, mitä täällä asuu. Mutta täällä on kuitenkin sitten iso yliopisto, että täällä on tuo Pohjoisen Arizonan yliopisto, joka on kyllä sitten iso. Tämä on mulla itsellä nyt kolmas kerta, kun mä oon täällä Flagstaffissa leirillä. Ja ainakin omasta mielestä on kyllä semmoinen tosi viihtyisä paikka, että täällä on kyllä mukava olla ja treenata. Ja noin niin kuin yleisestikin tää on kyllä kestävyysjuoksijoiden keskuudessa semmoinen paikka, että moni tän tietää ja moni on käynyt täällä leirillä vähintäänkin jossain vaiheessa. Juu, sitä ollaan Topin kanssa valmistautumassa yhteistreeniin ja sehän voi tarkoittaa vaan sitä, että luvassa on 200 metriä ylämäkiä taas. Mutta muuta sanaa mikään mantere, mikään maa, niin lauantaisin mennään mäkin. Se on nyt tehty. 10+8. Topi teki täydet 10+10. Itse sen verran joutui antaa periksi, että jätti kaksi vikaa sitten tekemättä. Mutta sanotaan sille, että tässä pari vikaa päivää ollut pikkusen semmoista väsynyttä, niin nyt oli kyllä kiva huomata, että oli taas semmoista normaalia. Me eka katsottiin, että oltaisiin menty siihen hiekkamäkeen, mutta toi oli kyllä parempi toi tommonen asfalttimäki sitten. Päästiin juoksemaan vähän paremmalla tekniikalla, niin kuin Jukka Keskisellä sanoi, että lipsuu vähän sen. Ja tää on tämmöstä rockistaraa elämää, kun juostiin siinä ilman paitaa, niin yksi auto vaan, joka ajoi ohi, niin siitä vaan ikkuna auki, se naiset kiljuu. Ei kiljuu vaan, kun muut perään vaan, näyttäkää. Ei näyttänyt. Kaksi hyvää VK-treeniä nyt tähän päivään, että aamupäivällä vähän pidempiä kilsan ja 2 kilsan mittaisia vetoja ja sitten nyt tähän iltapäivään sitten 16 kertaa minuutin palautuksella. Kylläpä sattukin surkea keli tähän, että aamulla oli lunta ja nyt täällä sataa tämmöstä vettä ja räntää ja ai että on suorastaan vähän kurjaa, mutta se lämmittää mieltä, että juoksu sentään kulki ihan hyvin. Kiitoksia, kun olet kattonut vlogin. Paina tykkäystä ja tilaa kanava ja nähdään sitten seuraavassa vlogissa, joka alkaa sitten tästä aika lailla suoraan. Jatkuu niin kuin tää loppuleiri tästä ja siellä Emilikin lopettelee. Hyvä tieli.
hyvä keli. Tultiin tänne, että päästäis näihin Suomen keleihin sitten. Nähdään tosiaan seuraavassa vlogissa ja toivottavasti ne alkais sitten oikein aurinkoisella kuvilla. Nähdään siellä. Kotia terveisiä. Joo, katsotaan miten tää leikataan.